Tervetuloa meidän uusiin uutisiin. Tässä uutisissa me puhutaan, kun joku on murtautunut jonkun talolle ilman lupaa. Näillä uutisilla me puhutaan säätiedotuksista että uutisista, mitä on tapahtunut Suomessa. Joo, sovi, mä oon sen uusi uutistyyppi tässä. Moi! Elikkä on ollut myös paljon erilaisia säitä. Nyt on tullut paljon lunta, kaikkea tämmöistä. Niin, mutta nyt mennään säätiedotuksiin. Niin kuin näette, sää on mennyt tosi huonosti tänään Suomessa. Suomessa on nyt tullut olemaan lisää pahaa säätä. Ja niin sinne päin. Niin kuin näitte, sinne päin on tulossa sitä samaa hommaa. Niin kuin sitä sataa ja tuommoista lunta kaikkea tuommoista sinne päin.